Tervetuloa tiedotustilaisuuteen kotoutumislain kokonaisuudistuksesta, jota koskeva hallituksen esitys on annettu eduskunnalle eilen, eli 6.10. Työministeri Tuula Haatainen kertoo tilaisuuden aluksi, miksi kotoutumislaki on päätetty uudistaa kokonaan ja mitkä ovat uudistuksen tärkeimmät tavoitteet. Tämän jälkeen maahanmuuttojohtaja Sonja Hämäläinen työ- ja elinkeinoministeriöstä kertoo tarkemmin lakikokonaisuuden sisällöstä. Ja puheenvuorojen jälkeen medialla on mahdollisuus esittää kysymyksiä sekä etäyhteyden välityksellä että paikan päällä tällä tiedotustilassa. Mutta työministeri Tuula Haatainen, olkaa hyvä, voitte aloittaa. Hyvää huomenta ja tervetuloa tähän kotoutumislain kokonaisuudistusta käsittelevään tiedotustilaisuuteen. Onnistunut kotoutuminen ja sen edistäminen on merkittävä osa maahanmuuttaneiden yhteiskuntaan orientoitumisen kannalta, ja siksi hallitus pitää kotoutumislain kokonaisuudistusta erittäin tärkeänä. Tämän lakiuudistuksen tavoitteena on, että kotoutumispalvelut ovat entistä vaikuttavampia ja vastaavat eri syistä tänne Suomeen muuttaneiden tarpeisiin. Näin kaikki saavat tarvitsemansa tuen kotoutumiseen ja pääsevät mahdollisimman nopeasti osaksi yhteiskuntaa. Jag vill önska er varmt välkomna till detta informationstillfälle om helhetsreformen av integrationslagen. Ett framgångsrikt främjande av integration är betydelsefullt för både invandrare och samhället. Därför ser vi i regeringen att helhetsreformen av integrationslagen är mycket viktigt. Målet med den här lagreformen är att de integrationsfrämjande tjänsterna ska bli ännu effektivare och tillgodose behoven hos dem som av olika anledningar flyttar till Finland. Alla ska få det stöd de behöver för att integreras och bli en del av samhället så snabbt som möjligt. Seuraava dia, kiitos. Maahanmuuton merkitys harmaantuvassa Suomessa kasvaa koko ajan. Suomi tarvitsee maahanmuuttoa, jotta voimme turvata hyvinvointivaltion rahoitusperustan ja työnantajat löytävät myös avoimiin työpaikkoihin riittävästi osaajia. Samalla kun maahanmuuttaneiden määrät kasvavat, meidän pitää onnistua myös kotoutumisen edistämisessä nykyistä paremmin. Kotoutuminen koskee kaikkia maahanmuuttaneita maahantulon syystä riippumatta, ja on tärkeää, että jokainen myös pääsee osaksi suomalaista yhteiskuntaa. Erityisesti maahanmuuttajanaisten työllisyys ja osallisuus yhteiskunnassa jää tällä hetkellä alhaiseksi. Kotoutumislain mukaan kaikki Suomeen muuttavat saavat perustietoa Suomesta. Kaikille on myös tarjolla matalan kynnyksen ohjaus- ja neuvontapalveluita. Lisäksi kotoutumisen palvelutarpeen arviointi ja kotoutumissuunnitelma tehdään niille, jotka tarvitsevat kotoutumiseen enemmän tukea ja palveluita. Heistä suurin ryhmä ovat työttömät työnhakijat, mutta nyt tämän lakiuudistuksen myötä pyrimme saamaan kotoutumista edistäviin palveluihin aiempaa enemmän myös kotona lasta hoitavia äitejä ja muita työvoiman ulkopuolella olevia ryhmiä. Kotoutumista edistävillä palveluilla tarkoitetaan edellä mainittujen lisäksi muita kunnan kotoutumisohjelmaan sisältyviä palveluita sekä peruspalveluita, kuten työllisyys-, koulutus- ja sote-palveluita. Tarve uudistaa kotoutumisen edistämistä on kirjoitettu myös hallitusohjelmaan selkeästi, ja hallituksella on vahva tahtotila varmistaa, ja se, että nopeutamme maahanmuuttaneiden aktiivista kotoutumista suomalaiseen yhteiskuntaan. Samalla kun vahvistamme maahanmuuttaneiden kotoutumista, heidän osaamistaan ja työllisyyttä, niin on myös tärkeää huolehtia hyvistä väestösuhteista. Mitä laajemmin me kaikki otamme maahanmuuttaneet osaksi tätä yhteiskuntaa, sitä paremmin he myös kotoutuvat ja sitä paremmin he työllistyvät. Ja tässä meillä on mielestäni kansakuntana ryhtiliikkeen paikka. Ja me tiedämme hyvin, että esimerkiksi maahanmuuttajataustaisten on vaikea tällä hetkellä työllistyä tai saada harjoittelupaikkoja siitä syystä, että ennakkoluulot vallitsevat. Seuraava dia, kiitos.
Maahan muuttaneiden työmarkkina-asema on monista syistä heikompi kuin suomalaistaustaisilla. Erityisesti maahanmuuttajanaiset ovat laajasti työvoiman ulkopuolella, mihin vaikuttaa muun muassa se, että he muuttavat Suomeen huomattavasti miehiä harvemmin työn perusteella ja selvästi useammin perhesyistä. Lasten ikä ja lukumäärä luonnollisesti vaikuttavat myös naisten työllisyyteen. Myös pakolaisten työllisyysaste jää matalammaksi kuin muilla maahanmuuttajilla. Sitä selittävät useammat tekijät, kuten esimerkiksi fyysiset ja psyykkiset traumat siitä, mitä he ovat aiemmassa elämässään kokeneet, ja muut terveyteen liittyvät haasteet sekä osalla on vähäisempi koulutus ja vähäinen kielitaito. Nämä kaikki ovat onneksi asioita, joihin voidaan vaikuttaa ja nimenomaan kotoutumisen palveluilla. Seuraava dia, kiitos. Tällä hallituskaudella on laadittu kotoutumisen uudistamistarpeista selonteko, ja sen pohjalta on nyt tätä kotoutumislakia uudistettu. Ja tähän diaan, joka näkyy, niin on koottu muutama selonteon esityksistä, joihin tämä lakiuudistus perustuu. Tässä selonteossa kiinnitettiin huomiota etenkin kotoutumisen alkuvaiheen tehostamiseen ja maahanmuuttaneiden työllisyyden osaamisen vahvistamiseen. Kotoutumisohjelmalla vastattaisiin etenkin työnhakijana olevien, työvoiman ulkopuolella olevien sekä kansainvälistä suojelua saavien palvelutarpeisiin, mutta samalla on myös tunnistettu esimerkiksi työn ja opiskelun perusteella tänne tulleiden tarve saada neuvontaa ja ohjausta kotoutumiseen ja tänne asettautumiseen. Suomi onkin saanut pyyhkeitä esimerkiksi OECD:ltä siitä, että palvelupolut ikään kuin jakaantuvat tällä hetkellä liian varhain työnhakijoille ja niille, jotka ovat työvoiman ulkopuolella. Ja onkin tärkeää, että myös työvoiman ulkopuolella, työelämän ulkopuolella olevat tavoitetaan ja heidän kotoutumistaan ja työllistämistään voidaan edistää palveluilla. Kotoutumisen edistämisessä pitäisi myös huomioida nykyistä paremmin maahanmuuttajien osaaminen ja yksilölliset tarpeet, jolloin hänen kotoutumispolkunsa saadaan räätälöityä juuri hänelle sopivaksi. Kotoutumispalveluiden ja peruspalveluiden, kuten esimerkiksi sote-palveluiden, yhteensovittamisella voidaan parantaa esimerkiksi pakolaisten kotoutumisen ja työllisyyden edellytyksiä. Kotoutuminen ei tapahdu kuitenkaan pelkästään virka-aikana, joten on tärkeää myös, että eri järjestöjen ja muiden kansalaisyhteiskunnan toimijoiden roolia tässä kotoutumiskokonaisuudessa ja sen edistämisessä vahvistetaan. Seuraava dia, kiitos. On tärkeää, että jokainen Suomeen muuttanut voi kokea itsensä tervetulleeksi osaksi yhteiskuntaa ja että hän löytää mahdollisimman nopeasti paikkansa yhteiskunnassa. Ja juuri näihin asioihin annetaan tukea kotoutumiseen liittyvillä palveluilla. Mutta samalla on myös tärkeää muistaa, että myös meidän pitäisi yhteiskuntana entistä paremmin kyetä vastaanottamaan entistä avoimemmin tänne muualta tulevia. Ei vain työelämään, vaan osaksi koko yhteiskuntaa. Kotoutumislakia uudistamalla hallitus haluaa vahvistaa maahanmuuttaneiden osallisuutta ja myös rakentaa sujuvampia polkuja työelämään. Seuraava dia, kiitos. Tämä kotoutumislain uudistus kytkeytyy vahvasti myös työvoimapalvelu-uudistukseen ja jatkossa kunnat tulevat vastaamaan sekä työnhakijoiden että työvoiman ulkopuolella olevien kotoutumista edistävistä palveluista. Keskeistä tässä esityksessä on myös kotoutumisen alkuvaiheen palvelukokonaisuuden uudistaminen ja tehostaminen. Alkuvaiheen palveluihin muodostetaan uusi kunnan kotoutumisohjelma, joka on eräänlainen tällainen palvelutarjotin. Ja seuraavaksi kerrokin sitten muutamasta kokonaisuudesta tarkemmin. Seuraava dia, kiitos. Tämän lakiuudistuksen avulla lisätään
kotoutumista edistävien palveluiden työelämälähtöisyyttä ja myös vaikuttavuutta. Työllistyminen lisää aina ihmisen hyvinvointia ja avaa ovia myös muualle yhteiskuntaa. Ja se on tietysti hyödyllistä niin tälle yksilölle itselleen kuin myös yhteiskunnalle. Lisäämällä maassa jo olevien työllisyysastetta ja me pystymme vastaamaan myös nyt entistä paremmin työvoimapulaan, joka on totta Suomessa, ja lisäämme Suomen houkuttelevuutta myös työn ja opiskelun perusteella maahanmuuttavien ihmisten silmissä. Yksi tärkeimmistä asioista työllistymisen kannalta on tietenkin kielitaito. Ja lakiuudistus nyt lisää Suomen ja Ruotsin opetukseen päättötestauksen, jolla voidaan sitten seurata tämän kielitaidon kehittymistä ja myös opetuksen vaikuttavuutta voidaan tätä kautta parantaa. Kielen opetuksen ohella myös suomalaisen yhteiskunnan tuntemukseen keskitytään nykyistä enemmän, jotta Suomeen juurtuminen olisi helpompaa. Kunnan kotoutumisohjelmaan sisältyvällä uudella monikielisellä yhteiskuntaorientaatiolla pyritään myös parantamaan maahanmuuttaneen yhteiskunta- ja työelämätietoutta heti tässä maahanmuuton alkuvaiheessa. Kotoutumissuunnitelman päättymisen jälkeen maahanmuuttaneen työllistymistä voidaan edistää sitten työllisyyssuunnitelmalla, jonka nojalla hän voi sitten opiskella esimerkiksi ammatillista suomea tai ruotsia. Kielen opiskelua voi jatkaa myös työn ohessa esimerkiksi työpaikka Suomi ja Ruotsi koulutuksen kautta. Seuraava dia. Kuten tuossa aiemmin jo mainitsin, niin yksilöllisten tarpeiden huomioon ottaminen entistä paremmin on ollut yksi tällainen keskeinen muutos tätä uudistusta tehtäessä. Se on ollut ikään kuin punaisena lankana. Suomeen suoraan töihin tuleville voi riittää tällainen ihan perustieto suomalaisesta yhteiskunnasta, yleinen ohjaus ja neuvonta ja vapaa-ajan palvelut sekä tarvittaessa yhteiskunnan peruspalvelut, kuten koulutus ja sosiaali- ja terveyspalvelut. Mutta sitten taas pakolaisina ja turvapaikanhakijoina tulevat tarvitsevat ihan varmasti paljon enemmän palveluita ja tukea kotoutumisen ja työllistymisen edistämiseksi. Mutta selvää kuitenkin on, että meidän pitää entistä paremmin osata huomioimaan maahanmuuttaja-asiakkaat meidän kaikissa palveluissamme. Seuraava dia, kiitos. Kotoutumisen edistäminen on monialaista toimintaa, jossa kunnilla olisi sitten jatkossakin päävastuu. Kuitenkin myös muilla viranomaisilla, kuten oppilaitoksilla ja järjestöillä, kansalaisjärjestöillä, on tässä kaikessa merkittävä rooli, joten saumaton yhteistyö eri toimijoiden välillä on välttämätöntä. Työvoimapalveluiden uudistuksessa, jota eilen esittelimme medialle, työllisyyspalvelut tulevat sitten siirtymään vuoden 2025 alusta kuntien ja alueiden vastuulle. Tämän vuoksi ne järjestävät jatkossa kotoutumista edistävät palvelut myös työtä etsiville kotoutuja-asiakkaille. Ja kunnilla onkin hyvä ymmärrys oman alueensa olosuhteista, ymmärrys elinkeinorakenteesta, yrityksistä. Kunnan kotoutumisohjelmassa huomioidaan yhteistyö paikallisten työnantajien ja muiden toimijoiden kanssa. Hyvät kuulijat, järjestöt tekevät tällä hetkellä jo erittäin arvokasta työtä ruohonjuuritasolla kotoutumisen edistämisessä. Ja tätä tärkeää roolia järjestöillä uudistus entisestäänkin vahvistaa. Myös kohtaamisilla ihan kaikkialla työpaikoilla, harrastuksissa ja muualla arjessa niin on ihan valtavan suuri merkitys sille, että miten tänne kotoudutaan ja miten päästään kiinni yhteiskuntaan. Ja kuta laajemmin me kaikki, koko yhteiskunta, edistämme ja olemme mukana osallisina kotoutumisen edistämisessä ja sen polun sujuvoittamisessa, niin sitä nopeammin tämä polku työhön tai osaksi yhteiskuntaa muutoin vahvistuu. Seuraava dia, kiitos.
Haluan vielä lopuksi nostaa erikseen esille maahanmuuttajanaiset. Tähän onnistuneeseen kotoutumiseen ja tasa-arvon vahvistamiseen liittyy olennaisesti myös tietenkin maahanmuuttajanaisten aseman parantaminen ja että me myös näemme heidän tarpeensa. Kuten jo aiemmin totesin, yksi syy maahanmuuttajanaisten heikommalle työllisyydelle on, että naiset usein hoitavat lapsia kotona, eivätkä sen vuoksi pääse kiinni kieliopintoihin tai muihin kotoutumista edistäviin palveluihin, joista löytyisi sitten polkuja myös työelämään. Ja tällä uudistuksella pyrimme nyt tavoittamaan kotona lastaan hoitavia vanhempia ja muita työvoiman ulkopuolella olevia, että he entistä paremmin pääsisivät kiinni kotoutumista tukeviin palveluihin heti siinä maahanmuuton alkuvaiheessa. Ymmärrämme tietysti, että pienten lasten vanhemmat eivät aina voi opiskella kokopäiväisesti, ja siksi me kannustamme myös heitä osallistumaan opintoihin esimerkiksi osa-aikaisesti heti, kun perhe on tullut Suomeen. Myös tietouden lisääminen esimerkiksi varhaiskasvatuksesta, meidän koulujärjestelmästämme ja kaikista muista palveluista on tärkeää tässä maahanmuuttajanaisten kotoutumisen edistämisessä ja siinä, että vahvistamme myös tasa-arvoa yhteiskunnassa. Uskon, että tällä naisten kotoutumisen edistämisellä on myös laajempiakin vaikutuksia, sillä me tiedämme, että äitien kiinnittyminen yhteiskuntaan tukee myös koko perheen hyvinvointia ja kotoutumista ja luo edellytyksiä sille, että perhe pystyy myös lapsia paremmin tukemaan esimerkiksi koulutiellä. Kiitän omalta osaltani ja annan nyt sitten seuraavaksi puheenvuoro meidän maahanmuuttojohtajallamme Sonja Hämäläiselle, joka esittelee tämän lain sisällön tarkemmin. Ole hyvä, Sonja. Kiitoksia, ministeri, ja käyn tosiaan läpi näitä esityksiä vähän tarkemmin, mistä ministeri äsken piirsi meille yleiskuvaa, eli voimme ottaa suoraan seuraavan dian. Aloitan tällä kotoutumislain uudistuksen aikataululla. Eli kuten ministeri totesi, niin tämä on yhteensovitettu työvoimapalvelu-uudistuksen kanssa, ja molemmat lait on tarkoitus tulla voimaan heti tammikuun alusta vuonna 2025. Lait on yhteensovitettu sen vuoksi, että kotoutumispalveluita tosiaan tarjotaan työllisyyspalveluina ja sitten muina palveluina, jolloin on erittäin oleellista, että nämä molemmat lait tulevat samaan aikaan voimaan. Eduskunnalle annettiin hallituksen esitys 6.10. ja haluan nostaa esille, että lausuntoja meille tuli tähän hallituksen esitykseen lähemmäs 200, eli hyvin paljon on herättänyt mielenkiintoa kotoutumislain uudistuksen valmistelu. Se on valmisteltu monialaisesti, kuultu paljon kuntia, hyvinvointialueita, järjestöjä, oikeastaan koko suomalaista yhteiskuntaa, työmarkkinajärjestöt ja kaikki mukaan lukien. Ja erittäin laajasti ja monipohjaisesti on kotoutumisen esitystä valmisteltu. Voidaan ottaa seuraava dia. Ministeri omassa puheenvuorossaan toi esille jo, että meidän palvelujärjestelmä vastaa kaikkien maahanmuuttajien tarpeisiin. Eli kotoutumislain kohderyhmänä ovat kaikki Suomeen tulleet maahanmuuttajat. Oli se maahantulon peruste sitten työnteko, opiskelu, kansainvälinen suojelu, perheside. Mutta palvelujärjestelmä ei ole kaikille välttämättä yhtäläinen. Eli annamme kaikille maahanmuuttajille perustietoa Suomesta ja kaikille maahanmuuttajille on jatkossa matalan kynnyksen ohjaus- ja neuvontapalveluita, kuten nykyisinkin. Lisäksi yleinen palvelujärjestelmä vastaa kaikkien maahanmuuttajien tarpeisiin. Se, miten tätä on lähdetty tehostamaan, on se, että meidän perustietoa Suomesta-paketti, joka jaetaan jo nykyisin kaikille maahantulleille, tullaan jatkossa jakamaan entistä systemaattisemmin. Jo ulkomailla, kun oleskelulupa annetaan, on tarkoitus, että tämä tietopaketti annetaan mahdollisimman nopeasti ihmiselle käytettäväksi. Lisäksi kaikilla eri viranomaisilla hakeutui maahanmuuttaja minkä tahansa viranomaisen palveluihin, oli se sitten Kela tai mikä tahansa, on tarkoitus, että tämä perustietoa Suomessa -paketti on aina käytettävissä. Samoin tämä matalan kynnyksen ohjaus- ja neuvontapalvelu on erittäin oleellinen. Oli se maahantulon peruste mikä tahansa, työ, opiskelu, on oleellista, että me tavoitamme kaikki ohjaus- ja neuvontapalveluihin. Ja
Nämä on sitten ihan konkreettisia palvelupisteitä eri puolilla Suomea, joista voi ohjaus- ja neuvontapalveluita hakea. Ja lisäksi viranomaisilla on velvollisuus ohjata toisen viranomaisen palveluun, eli jos tarvetta ilmenee, eli tätä kautta on tarkoitus, että saadaan ihan kaikista tulijoista koppi. Mutta aivan kuten ministeri totesi, sitten on erityisiä ryhmiä, joilla on palvelutarve. Joka tapauksessa tiedämme, että he tulevat tarvitsemaan erityisiä kotoutumista tukevia palveluita, eli tätä kunnan kotoutumisohjelmaa ja sitten tätä yksilöllistä kotoutumissuunnitelmaa, jolla ohjelmaa toteutetaan. Ja tähän me ollaan listattu nämä kohderyhmät, eli työttömät työnhakijat, sitten on kiintiöpakolaiset, kansainvälistä suojelua saavat, jotka ovat turvapaikkamenettelyn kautta oleskeluluvan Suomessa saaneet. Sitten oleellinen uutuus on lasten kotihoidon tukea saavat. Kuten ministeri toi esille, haluamme parantaa naisten työllisyyttä, ja lasten kotihoidon tukea saaville jatkossa tehdään myös systemaattisesti kotoutumissuunnitelmat, mikä on varmasti maahanmuuttajanaisten asemaa parantava uutuus. Lisäksi alaikäisenä ilman huoltajaa tulleet saavat totta kai aina kotoutumissuunnitelman, siellä on ilman muuta erityisiä tarpeita. Mutta sitten haluan nostaa esille, että totta kai myös työnteon perusteella, opintojen perusteella Suomeen tulleilla tai vaikka työntekijän puolisolla voi olla tarpeita yksilölliseen kotoutumissuunnitelmaan. Ja aina jos tarve ilmenee, niin sitten se tehdään se kotoutumissuunnitelma tarveperusteisesti. Voidaan ottaa seuraava dia. Kuten jo sanoinkin, niin tätä ohjausta ja neuvontaa annetaan kaikille elämäntilanteessa tai maassa asutusta ajasta riippumatta. Siinä missä kotoutumisen alkuvaiheen palvelut on suunnattu siihen maahantulon alkuvaiheeseen, niin ohjausta ja neuvontaa voi saada koko sen ajan, kun Suomessa asuu, sen mukaan mitä tarvetta siihen on. Oleellista on myös se, että me annetaan tietoa suomalaisen yhteiskunnan toiminnasta hyvin laajalti, eli kaikista meidän peruspalvelusta, koulutusjärjestelmästä, Kelan järjestelmistä, kaikista mitä voidaan ajatella, että maahanmuuttaja Suomessa asutessaan tarvitsee. Ja tällä nimenomaan parannetaan sitä, että kaikki maahan tulleet, nekin joille ei kotoutumissuunnitelmaa tehdä, niin ohjautuvat sitten tämän ohjauksen ja neuvonnan kannalta niihin palveluihin, joita he sitten maassa asumisensa ja mahdollisen kotoutumisaikansa tueksi tarvitsevat. Voidaan ottaa seuraava dia. Ministerinkin puheenvuorossa tuli erittäin vahvasti esille, että kotoutumisen edistäminen on monialaista toimintaa. Ei ole olemassa yhtä tahoa, joka vastaa kaikista maahanmuuttajan kotoutumisen palveluista, vaan me lain mukaan kotoutumista edistäviä palveluita annetaan paitsi työllisyyspalveluina, hyvinvointialueen palveluina, meidän kansallisen koulutusjärjestelmän palveluina, sitten tietysti on Kelan palveluita, ja haluan nostaa esille, että vaikka viranomaispalveluita eivät olekaan, niin järjestöjen, yhdistysten ja yhteisöjen toiminta on erittäin oleellinen osa kotoutumista. Ja tästä kaikesta muodostuu kotoutumisen kokonaisuus. Kunnan kotoutumisohjelma on jatkossa se selkeä alkuvaiheen paketti, joka tarjotaan kotoutuja-asiakkaalle, jotta saadaan selkeä näkemys siitä, mikä on se palvelutarjotin, jota minimissään kunnan täytyy kotoutuja-asiakkaalle antaa. Mutta tästä huolimatta on toki selvää, että kotoutumisohjelman ulkopuolellakin kaikki yhteiskunnan palvelut ovat sitten tarvelähtöisesti kotoutuja-asiakkaiden ja maahanmuuttajien palvelutarjottimella mukana. Ja viranomaisten välinen yhteistyö on erittäin tärkeää, ja meillä on siellä laissa ihan pykäliäkin siihen, miten me velvoitammekin hyvinvointialueet ja kunnat jatkossa yhteistyötä tekemään, jotta varmasti tämä kotoutumisen kokonaisuus on selkeä ja tarkoituksenmukainen maahanmuuttajan kannalta. Voidaan ottaa seuraava dia. Kotoutumisohjelma. Tästä ministeri omassa puheenvuorossaan toi jo paljon esille, ja tämä on tosiaan nyt uutuus. Ollaan lähdetty siitä, että maahanmuuton alkuvaihe on se kaikkein kriittisin siihen, kuinka se kotoutuminen lähtee käyntiin. Ja halusimme luoda selkeän kokonaisuuden, jossa luodaan se palvelutarjotin, jota kotoutuja-asiakkaalle alkuvaiheessa tarjotaan. Tähän kotoutumisohjelmaan kuuluu palvelutarpeen arviointi, ja se on aina yksilöllinen. Hyvin erilaisia taustoja, hyvin erilaisia osaamisia, hyvin erilaisia palvelutarpeita on meillä kotoutuja-asiakkailla. Ja haluan nostaa esille, että oleellista on myös tämä osaamisen arviointi. Me emme arvioi vain palvelutarvetta, vaan aivan ehdottomasti myös osaamista, ja sitä kautta lähdemme rakentamaan niitä polkuja kohti työelämään.
Tänne kuuluu tänne palveluvalikkoon monikielistä yhteiskuntaorientaatiota, jota tarjotaan kaikille. On tutkittu ja saatu selville, että nimenomaan tämä omakielinen, monikielinen yhteiskuntaorientaatio on erittäin oleellinen, kun annetaan hyviä eväitä kotoutumisen alkuvaiheeseen. Omakielinen, monikielinen orientaatiopalvelu on usein sen kaltainen, että sitä kautta helpoimmin se viranomaisten antava tieto tulee ymmärretyksi. No sitten ohjataan jatkossakin kotoutumiskoulutukseen, jonka alkuun tehdään kielitestaus ja sitten myös päättötestausta. Eli kielen opetukseen tehdään lisää systematiikkaa ja seurataan vahvemmin sen kielitaidon kehittymistä. Sitten on muuta koulutusta ja palveluista, ohjausta ja neuvontaa. Ja aivan oleellinen on tämä, eli kun kotoutumisohjelma päättyy, jatko-ohjataan eteenpäin. Luodaan se näkymä siitä, kuinka ohjaudutaan työ- ja elinkeinoelämään tai jatkokoulutukseen. Ja jatkossa meillä näissä kotoutumissuunnitelmissa ja kotoutumisohjelmissa tehdään aina yksilöllinen tavoite kotoutuja-asiakkaalle. On hyvin oleellista, että se näkymä eteenpäin, kun kotoutumisen polulle lähdetään, on jo heti alussa aika tavoitteellinen. Tiedetään, miksi ollaan kotoutumiskoulutuksessa, muissa palveluissa ja yhteistyössä ohjauksen kanssa. Se on, ohjaus on jatkuvaa rinnalla kulkemista, luodaan polku ja näkymä sinne suomalaisille työmarkkinoille. Sen vuoksi tämä jatko-ohjaus kotoutumisohjelman jälkeen on erittäin oleellinen kokonaisuus tässä. Totta kai sitten mahdollisuudet, yhteistyömahdollisuudet järjestöjen kanssa ovat erittäin oleellisia, yritysten elinkeinoelämän. Nämä tulevat ilman muuta mukaan kunnan kotoutumisohjelmaan. Voidaan ottaa seuraava dia. Kuinka tätä kotoutumisohjelmaa käytännössä toteutetaan? On luotu palveluvalikko, jonka kävin äsken läpi, mutta kuten on ministerin puheenvuorossa tuli esille ja itsekin toin esille, niin jokaisen maahanmuuttajan kotoutuja-asiakkaan polku ja osaaminen, palvelutarve on yksilöllinen. Ja tätä kotoutumisohjelmaa toteutetaan yksilöllisesti kotoutumissuunnitelmalla. Tässä sovitaan tosiaan tarkemmin se sisältö, katsotaan mitä kukin kotoutuja-asiakas tarvitsee sen yksilöllisen kotoutumisensa suunnitelman toteutumiseksi. Pääsääntöinen kesto tälle kotoutumissuunnitelmalle on 2 vuotta, mutta sitä voidaan pidentää, mikäli on erityisiä olosuhteita, jotka sitä edellyttävät, tai vaihtoehtoisesti se voi olla lyhyempikin. On totta kai kotoutuja-asiakkaita, jotka voivat löytää polkunsa työmarkkinoille vaikka vuodessa, ja ilman muuta tämä on jatkossa erittäin suositeltavakin tavoite. Mutta mikäli henkilö sitten ei ole työllistynyt kotoutumissuunnitelman päättyessä, kuten totesin, se polutus jatkotoimiin on oleellinen, ja tämä jatkotoimet määritellään sitten työllistymissuunnitelmassa. Oli se sitten koulutusta, muuta osaamisen kehittämistä, palkkatukea, työkokeilua, koko se TE-palveluiden palveluvalikko on jatkossa totta kai, jatkossakin totta kai maahanmuuttaja- ja kotoutuja-asiakkaiden käytettävissä. Haluan tosiaan nostaa vielä sen tavoitteellisuuden tuohon yksilöllisyyden rinnalle. Eli jatkossa sovitaan hyvin selkeästi kotoutumissuunnitelmassa myös se tavoite. Totta kai se voi olla vaikkapa luku- ja kirjoitustaidottomalla saapuneelle pidempi se polku työmarkkinoille, mutta on oleellista, että siinä suunnitelmassa on jo mukana sitä näkymää siihen, kuinka Suomeen kotoudutaan, mikä se polun päämäärä on. Ja tämä varmasti tukee sitten kotoutuja-asiakasta itseäänkin sen kotoutumisen polun hahmottamisessa. Voidaan ottaa seuraava dia. Tietopohjan vahvistaminen. Tämä on erittäin oleellinen asia. Nyt kun me siirrytään maailmaan, jossa työllisyyspalveluita tarjoavat kunnat ja hyvinvointipalveluita tai sote-palveluita tarjoavat hyvinvointialueet, 2 itsehallinnollista toimijaa tulee olemaan siis myös kotoutumisen edistämisen toimijoita, kun kotoutumista edistäviä palveluita annetaan työllisyyspalveluina kunnan palveluina ja toisaalta sote-palveluina hyvinvointialueen palveluina. Täällä on erittäin oleellista, että me pystytään seuraamaan, kuinka näitä palveluita annetaan, seuraamaan, minkä verran niitä annetaan eri puolella Suomea, kuinka eri kokoisissa kunnissa, työllisyysalueilla kotoutumista edistetään. Oleellinen on myös yhdenvertainen saatavuus. On tietenkin eri asia tarjota kotoutumispalveluita isoissa kunnissa, kaupungeissa, kasvukeskuksissa kuin pienissä kunnissa eri puolilla Suomea, mutta ilman muuta on selvää, että yhdenvertainen saatavuus on oleellista. Niinpä me tullaan jatkossa seuraamaan kotoutumisen edistämisen suunnittelua, kehittämistä yhdessä sekä hyvinvointialueiden että kuntien kanssa ja katsomaan, että
kotoutuminen on mahdollisimman vaikuttavaa ja sen seuranta on mahdollisimman systemaattista. Jatkossa KEHA-keskus ja ELY-keskukset tulee tukemaan kuntia kotoutumisen edistämisessä. KEHA-keskus, kuten työllisyyspalveluissa muutenkin, tulee tukemaan kuntia työllisyyspalveluissa, niin samalla tavalla KEHA-keskus tulee tukemaan kuntia kotoutumispalveluiden edistämisessä. Eli KEHA-keskukseen tulee valtakunnallinen tietopohja, ja se tulee seuraamaan kotoutumisen osaamisen ja palveluiden kehittämistä ja yhteensovittamista. Yhteensovittamisella tarkoitetaan hyvinvointialueiden ja kunnan palveluiden yhteensovittamista. Lisäksi KEHA-keskus tulee antamaan oikeudellista neuvontaa kunnille ja muille kotoutumisen toimijoille. Sillä on aivan selvää, että varmaan alkuvaiheessakin kunnat tulevat tukea tarvitsemaan, kun nämä tehtävät sitten valtiolta kunnille työllisyyspalveluiden myötä siirtyvät. Lisäksi ELY-keskus tukee kuntia ja hyvinvointialueita alueellisesti siinä, missä Kela tulee valtakunnalliseksi toimijaksi kuntien ja hyvinvointialueiden tueksi. ELY-keskukset sitten alueella tekevät tätä samaa tehtävää. Voidaan ottaa seuraava dia. Kunnat ovat jatkossakin päättävät pakolaisten vastaanottamisesta, eli jo nykyisen lain mukaan kunnat tekevät sopimuksia ELY-keskusten kanssa siitä, että he vastaanottavat oman kuntansa kiintiöpakolaisia tai muita kansainvälistä suojelua saavia. Tämä järjestelmä on tarkoitus ylläpitää jatkossakin, eli kunta ja ELY-keskus sopisivat siitä, että kunta tarjoaa näitä vastaanottopaikkoja ja lisäksi tarvittaessa ohjataan kuntapaikalle. Kuntapaikalla tarkoitetaan sitä, että henkilö ohjataan sinne kunnan palveluihin. Mutta jatkossa tähän yksilölliseen kuntaan ohjauksen piiriin kuuluisivat ainoastaan kiintiöpakolaiset ja haavoittumassa asemassa olevat. Nimittäin tiedämme, että suurin osa henkilöistä, jotka ovat vastaanottokeskuksissa ja siellä sitten turvapaikan saavat, niin muuttavat itsenäisesti kuntiin, eivätkä tämän virallisen kuntaan ohjausmallin kautta. Niinpä ohjaamme jatkossa ne resurssit siihen, missä se tarve on suurin, eli kiintiöpakolaisille ja haavoittuvassa asemassa oleville. Ja tämä yksilöllinen kuntaan ohjaus tehdään pääsääntöisesti näille kohderyhmille, ja muut voivat sitten aivan vapaasti vastaanottokeskuksen tukemana etsiä sitten asuntoa ja kuntaan siirtymisen myötä muita palveluita. Totta kai tämä vastaanoton palveluissa onnistuminen ja sieltä sujuva siirtyminen kuntiin on erittäin keskeinen tekijä sitten siihen, että se kotoutuminen lähtee oleskeluluvan saamisen jälkeen hyvälle polulle. Sitten voidaan ottaa seuraava dia. Ilman huoltajaa tulleet alaikäiset lapset on tietysti erityinen kohderyhmä ja varmasti hyvinkin haavoittuvainen kohderyhmä. Eli tämän vuoksi heidän palveluita vahvistetaan. Alaikäiset ilman huoltajaa tulleet asuvat perheryhmäkodeissa saavuttuaan Suomeen turvapaikkaa hakemaan, ja nämä perheryhmäkodit siirretään nyt sitten sosiaalihuollon alle, jotta saadaan varmasti ne sosiaalihuollon mukaiset palvelut ja turvat alaikäisille lapsille. Lisäksi alaikäisille annetaan aina edustaja, totta kai, ja tätä lasten edustajajärjestelmää kehitetään, jotta lasten etu voidaan turvata nykyistä paremmin. Lisäksi hyvinvointialue ja kunta velvoitetaan tekemään yhteistyötä aina tarvittaessa 20 ikävuotoon asti jälkihuollon ja muissa palveluissa. Eli tähän muodostetaan selkeä palvelukokonaisuus, jolla yhteiskunta ottaa koppia kaikkein haavoittuvammistaan. Voidaan ottaa seuraava dia. Tämä taitaakin olla viimeinen. Aivan kuten ministerikin totesi, niin arjessahan ihmiset kotoutuvat. Tämän takia hyvät väestösuhteet, järjestöt, koko yhteiskunnan rooli on otettu erittäin keskeiseen teemaan kotoutumislain kokonaisuudistuksessa. Eli järjestöt, yhdistykset, yhteisöt otetaan mukaan jo siinä vaiheessa, kun kunta ja hyvinvointialue suunnittelevat kotoutumista. Eli kunta ja hyvinvointialue, heidät velvoitetaan yhteistyössä kotoutumista suunnittelemaan, mutta ottamaan sitten järjestöt ja yhteiskunta mukaan jo tähän suunnittelutyöhön. Sitten kun tehdään tätä kotoutumissuunnitelmaa yksilöllisesti, kuten aikaisemmin kerroin, niin on tarkoitus, että siinä suunnitelmassa sitten systemaattisesti ohjataan järjestöjen palveluihin, koska ei kukaan siellä yksinomaan viranomaispalveluissa kotoudu. Totta kai sitten laajemmalla tasolla se, miten vastaanottava suomalainen yhteiskunta on, miten hyvin meidän eri väestöryhmät vuoropuhelevat tulevat toimeen keskenään, miten vastaanottava arki on, millaisia kohtaamisia arjessa on,
on erittäin oleellinen tekijä kotoutumisen onnistumisen kannalta, samoin kuin syrjäytymiskehityksen ja segregaatiokehityksen ehkäiseminen. Ja nämä kaikki on tunnistettu oleellisiksi tekijäksi kotoutumislain kokonaisuudistuksessa ja nostettu esille valtavirtaistavana periaatteena läpi koko lain, alkaen kotoutumisen suunnittelusta päättyen sitten sinne yksilölliseen kotoutumissuunnitelmaan ja kotoutumisohjelman laadintaan kunnassa. Päätän tähän, kiitoksia. Kiitos. Eli nyt medialla on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Ja muistutan etäyhteyden välityksellä osallistuvia toimittajia, että kirjautuvat Zoom-palveluun etunimi, sukunimi ja media, jota edustaa, niin voin antaa sitten puheenvuoron. Ja tosiaan puheenvuoron pyytäminen tapahtuu sitä virtuaalista kättä nostamalla. Muistuttaisin, että eilen julkaisimme myös tätä hallituksen esitystä koskevan tiedotteen, ja tämän tiedotteen liitteeksi laitamme myös tämän tiedotustilaisuuden esitysmateriaalin. Ja ketkä eivät päässeet nyt seuraamaan suoraan lähetystä, niin tämä myös sitten on löydettävissä tallenteena, tämä tiedotustilaisuus valtioneuvoston YouTube-kanavalla. Puheenvuoropyynnön on nyt pyytänyt Carmela Walder, Svenska Yle, ja noin, ole hyvä, nyt pitäisi olla linja auki. Kiitos. Jag ställer frågan på svenska. Det här med analfabeter, det är alltid extra utmanande. Hur ska ni stödja dem och hur ska ni förmedla till dem den här kunskapen om Finland som de borde få redan innan de egentligen kommer hit? Var den början av frågan? Jag hörde inte vilken grupp talade du om. Jag vet inte om jag hörs fortfarande, det gör jag. Jag talar om analfabeter, alltså personer som inte kan läsa eller skriva. Luku- ja kirjoitustaidottomat. Om det är okej, svara jag på finska. Eli luku- ja kirjoitustaidottomien osalta erittäin hyvä kysymys. Heidät nostetaan erityiseksi kohderyhmäksi myöskin tässä. Eli luku- ja kirjoitustaidottomien osalta me ohjataan heitä aikuisten perusopetukseen. Ja sitä kautta kehitetään aikuisten perusopetuksessa kielitaitoa hyvinkin systemaattisesti ja luodaan polkuja sitten kohti muuta osallisuutta. Luku- ja kirjoitustaidottomien osalta niin tietysti täytyy miettiä myös suhdetta tähän pohjoismaisen työnhakupalvelumalliin, jossa lähdetään siitä, että kahden viikon välein tehdään näitä tapaamisia asiakkaan kanssa. Ja ajatuksena meillä on se, että tosiaan ohjataan mahdollisimman nopeasti sinne luku- ja kirjoitustaidon opetukseen, perusopetukseen, ja sitten siinä aikana, kun ollaan koulutuksessa, niin ei tietenkään näitä tapaamisia tapahdu, mutta sen jälkeen heti, kun perusopetus on saavutettu, perusopetuksen oppimäärä, niin sitten lähdetään työllisyyspalveluissa ohjaamaan kohti seuraavaa polkua, joka voi sitten olla muuta osaamisen kehittämistä, palkkatuettua työtä tai työkokeilua. Kiitos. Tosiaan, jos on vielä kysymyksiä, niin nyt voi kysyä, mutta muuten luulen, että vaikuttaisi siltä, että kysymyksiä ei enää tule, niin tällä kertaa päätämme siis tilaisuuden tähän. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos.